Myös vuonna 2010 silloin Hauki oli näissä vieraana. Kirvetsfani 98. Kylmälän kirja kutsuttu. Viime vuonna oli ainakin upeassa mustassa puvussa. Onko tänä vuonna tulossa? Ja näin ensimmäinen adjutantti antaa kartin soittokunnalle merkin. Ja Sibeliuksen svengi kajahtaa soimaan valtiosalin ovet. Moi, 1, 2, 3, 4, 5. Valkoinen Katri, Helena ja Tommi Liimatainen. Tässä vielä Vilma Murron upea punaista melekassia. Tämä mies tuskin esittelyjä kaipaa. Rap-artisti Jere Pöyhönen eli Kääriä. Euroviisu kakkonen tältä vuodelta Liverpoolista. Cha cha cha. Kyllä, ja Kääriän puku tietysti illan odotetuimpia. Sen on suunnitellut Teemu Muurimäki yhdessä Ylen Elin Lairin kanssa. Ja nyt presidenttiä tervehtii Stig Bäcklund, vuoden veteraaniurheilija. Siinä edellä hänen puolisonsa Ruud Bäcklund. Ja Tomi Ahokas, vuoden rajamme Martti Vartija, ylirajavartija Pohjois-Karjalan rajavartiolaitoksesta. Ja Simo Matikka tervehtii tässä presidentti ja ravintolatyöntekijä. Ja Nuutti Niinistö sekä Saara Niinistö, presidentin poika. Matias Niinistö, Liisa Kajaste, presidentin poika, niin ikään. Ja Kari Niinistö, presidentin veli emeritusprofessori Eva-Maija Niinistön kanssa. No niin, nyt me pitää alkaa arvostella näitä pukuja. Sisarja veli Pekka Saarnivaara. Mikä toi oli toi Jane? Se oli joku arvomitali. Yhdessä sitten Minna Haukion kanssa. Arvokoru. Ja Jenni Haukion vanhemmat Teuvo ja Ritva Haukio. Ja kultaisessa mekossa Johanna Sipola. Sanna Talvia, vuoden ruokakasvattaja. Itä-Suomen yliopiston yliopistolehtori. Ja vuoden pakolainen Suleiman Berivan, vuoden 2023 pakolainen. Sekä puolisonsa Semmo Kava. Sitten presidentti tervehtii Mikko Reijonen. Tuo jotenkin toi jätkän hiusraja oli mintissä ja letti. 25 vuotta. Ja Heikki Kyröläinen, liikuntafysiologian professori, hänelle elämäntyöpalkinto tässä hiljan juuri Lontoossa. Ja Matti Vuento. Matti Vuento puolisoineen tässä tervehtii presidenttiparia. Ja Anneli Vuento. Kirsi Niinimäki sinisessä asussa. Muotoilun valtion palkinto viime vuonna hänelle. Sofia Ilmosen suunnittelemassa puvussa. Ja sanoisin kuin väärin jonkun nimen. Tapahtuuko sitä täällä? Ja siellä heidän takana. Tuu, mikä paine oikeesti. 2 miljoonaa vieväri. Professori Kirsi Puolisoinen. Laura Erttimo, tietokirjailija, maantieteilijä. 70-luvun kultaprokaid vintagepuussaan Pleytikin Sämistä on sen löytynyt. Ja Jukka Salovaara, hybridiosaamiskeskuksen verkostojohtaja. Ennen Tuomas Perki, jota mietin, tässä... kaatusit tossa, mitä vittua voit enää tehdä? Miten mä vaan jäisin siihen maahan ja huutasin ihan täysin, et... Kari Salminen ja Satu Salminen. En kaatunut, satana! Siinä. Ja nyt kättelyvuorossa Sanni Virta Kantele liitosta. Kari Salminen, siis Reserviläisliiton puheenjohtaja. En varmasti kaatunut, satana! Se on niin justiinsa, tietysti. Ja saamelaispuussa näkyy tuolla jonossa jo Petra Laitisaa. Kaatus tossa vaan jois silleen, et... Ja tässä nähtiin myös Sinikka Pelkonen puolisoinen. Utsjoen käkti Minna Ahokas, Perheliiton puheenjohtaja Sami Ahokas sekä Juha Ristamäki. Iltalehden politiikan ja talouden toimitus, sen päällikköjä Hanna Juuti. Minkä takia tää oikeesti nyt jotenkin ehkä notsaa tää linnameininki? Ei normaali, vaan on kouluvaari. Kaukajärven koulusta yhdessä Eila puolisonsa kanssa. Riikka Juntunen, Paralympiakomitean pääsihteeri Jussi Juntunen. Tää chattikin jotenkin kaikki. Ja Marko Keskinen tässä. Aalto-yliopiston vesitalouden professori tervehti Jenni Haukiota. Ja Janne Viskari, digi- ja väestötietokirjaston päivittäjä. Hyvää itsenäisyyspäivää teille kaikille. Eli puolisoineen. Ja Joakim Tibling tässä kättelee presidentti Varia. Ja Mia Tibling. Sitten Hannu Laakso. Hän on tiedon julkistamisen valtion palkinnon saanut valokuvataiteilija. Ja Minna Javanainen, opettaja. Porista Kaarisillan yhtenäiskoulusta valmistavan opetuksen luokasta. Yhdessä Jukka Pirttisen kanssa. Moro, live. Sitten siellä tässä Anita Ruutiainen. Ei vittu, ei täällä voi olla näitä. Ei täällä voi olla näitä, jotka puhuu salelle tuon chatin kautta. Tietysti mua väliin naurattaa se just jossain Simple livestä, jossa siellä on 80 tonnia katsojia, tiedätkö? Ja sit siellä tulee koko ajan niitä Hello Simple, how you doing? Viestejä.
Sitten on jotenkin silleen, vittu, kun ei se vastaa. Ei se kato sitä chattia. Sinisessä asussa Eva-Maria Strömsholm, vuoden sairaanhoitaja. Ja Ali Herlin tässä kättelee presidentti. VTT:n tutkimusprofessori Merja Herlin. Seija Laitinen Pieksämäeltä, nuoriso- ja hyvinvointikoordinaattori. Kääriä Kirnetspöyhyyden! Tänä vuonna. Ja Reino Tuovinen, vapaaehtoistyöntekijä, tietoliikenneasiantuntija, Anja Puolisoinen. Tässä Jani Kurvinen, Olympiastadionin kenttä. Jo mestari, liikuntapaikka mestari. Ja tässä sinisessä asussa Eva lähestyy kuvaa ja hänen perässä siinä heitä. Pennakin oli silleen, että kyllä Pöyhänen meni jo tosta. Ja kauniissa kokoisessa asussa Heidi Solomon. Ja Tapio Juntunen, Sini Männistö. Juu. Ennen John Sturgårds, kapelimestari Kati Sturgårds, sekä tekoälyprofessori Teemu Ruus. Sekä kuka edes kyseenalaista, että kuka vitu Pöyhänen? Sitten Satu Raappana, Mieli Suomen Mielenterveys ry:stä Sekasin kollektiivin johtaja Jussi Pyykkösen kanssa. Ja Anna-Mari Wallenberg, tekoälyn etiikkaa tutkinut yliopistolehtori. Ja Ismo Venäläinen, vuoden poliisi. Ja puolisonsa Minna Päykkönen, venäläinen. Sitten Antti Hippeläinen ja Siiri Hilska. Hippe. Helsingin yliopiston opiskelijoita. Ja siellä palomiehen puvussa viime vuoden palomies Matti Honkanen, pelastusopiston yliopettaja ja Raija Honkanen. Eila Runsala, Mauno Runsala puolisonsa ja tässä Juha Tervala, Akkopowerin toimitusjohtaja. Eija ja tässä Riku Ruottinen. Nyt kättelyssä. Onks Wilfield tuolla? Rampa puoliso. Siinä Vuokko Iivanainen, presidentinlinnan entistä henkilökuntaa. Ja Tapani Tapio Frantti, Jyväskylän yliopiston työelämäprofessori. Vähän toi on... Milla Jarno. Niin kuin Kirdets jo. Kirjailija. Ennen siinä Liisa Lohtanderia. Siis oikeesti toi Wilfieldinkin nousu on jotenkin aika hieno. Ja kirjailija Eppu Nuotio tässä tervehtii Jenni Haukiota nyt. Mä muistan vielä, kun Wilfield oli aloitteleva striilaaja. Puheenjohtaja Mika Asikainen. Tu se äijä kyllä painoi oikeesti nopeasti tonne koko kansan kuuluvuuteen. Ennen Sakari Martimoa tässä sotilasasussa. Sakari Martimo, Suomen sote-veteraaniliiton toinen johtaja. Ja sai tänä vuonna toisen luokan vapauden ristin miekkoinen kunniamerkkinä. Ja heidän perässään tässä Heikki Karhuri, veteraaniliiton puheenjohtaja. Ja Niina Harjulehto, kaatuneiden Michael Siren. Ja Tommi Harjulehto. Joo, jos meinaat siis kirvet pöyhästä, meni chatsa-meiningissä ilmeisesti. Yhdessä Kristina Steckert-Holopaisen kanssa. Michael. Ja Sarjanna Reinikainen tervehtii tohtori Haukiota tässä. Erilaisten oppijoiden liiton pääsihteeri. Ja Kai Björkbom tehnyt poliisina yhteistyötä tasavallan presidentin kanslian kanssa. Ja Reija Long tässä lähestyvät kameraa tällä hetkellä. Minna Savolainen heidän takanaan. Ja Tuomas Lang läpimurtosäätiöstä ja puolisonsa Maija Lang. Ja nyt presidenttiparia tervehtii kauppiaspariskunta Pasi ja Anne Saarinen, K-Supermarket Kasarmin kauppiaita. Ja Sasu Saliin. Kirnets meni jo päällänsä upea pöyhäisen suunnittelman Nagarodj. Kapteeni Sasu Saliin ja puolisonsa Kiia Saliin. Upeaa loistetta. Kyllä, paljitettavat yksi illan teemoista. Mika ja Mia Saarinen Hanselista. Mäkelä siinä, SVV Suomen videoviestinnän ääni, teknikkoasentaja ja kollegansa Arto Seppänen siinä taustalla. Tämä yhtiö hoitaa tasavallan presidentin kanslian tiedotustilaisuuksien äänen toista. Miksi kääriä tuli noin alussa? Tässä nyt vei. Tässä punaisessa asussa Maarit Seppänen. Sinisessä asussa Seija Suomen, presidentinlinnan entinen palveluesimies. Sauli, hyvä mies. Kääriän ja Mircea Guida tässä kättelyvuorossa. Pentti Aho, yli-insinööri, ollut suunnittelijana monissa tasavallan presidentin kanslian ja myös talossa, muun muassa kansalliskirjastossa. Oho. Ja Satu Virtanen. Heli Eräkorpi, Lotta Perinneliiton pääsihteeri.
Michael. Ja presidenttiä tervehtii Sauli Pahkasalo. Kyllä, paikallislehtien päätoimittajayhdistyksen puheenjohtaja. Ihan vitun pääsee. Lapin kansan päätoimittaja. Ja Riikka Korpinen ja Tom Korpinen tässä Kultaranna puutarhuri. Lea-Laura Leskelä, Kehitysvammaliiton selkokeskuksen kehityspäällikkö. Siinä taisi olla Hannele Huovi kirjailija. Nakaroj. Nyt kättelyyn Pauli Kiuru, kokoomuksen kansanedustaja Valkeakoskelta. Timo Turja, eduskunnan tieto. Ai jumalauta, huhhuh. Mitä toi meinaa, vittu? Vieläkään tiedä, mitä toi meinaa, ihan oikeesti. Kilpakävelyt ovat takana, mutta hän osallistui elokuussa kyllä tuohon tasavallan presidentin kävelytempaukseen. Ja nyt presidenttiä tervehti Kari Vähänen, näkövammaisten liiton puheenjohtaja Annukka puolisonsa kanssa. Ja heidän perässään sitten Eero Kuisma, vanhempi konstaapeli Lounais-Suomen poliisilaitokselta. Ja Lounais-Suomen poliisilaitoshan vastaa muun muassa Kultarannan turvallisuudesta. Ja tässä vihreässä puvussa Heidi Embakka, lanseerannut tällaisen Mä sain IGDM:n! Read our companies. Ja pitkä herra... Yhdeltä ihan vitun vanhaa tutulta muijalta. Sulla on faneja linnanjuhla chatissa. Täällä on muun muassa Kirnets fangirl. Mikko Sarvanen teostopalkinnon saaja. Tässä käveli juuri pois kuvasta. Jasmin Kähärä hiihtäjä. EM-kulta alle 2/3 printissä. Riku Mattila, musiikkituottaja, huippukitaristi, Kaisa Tammi, Jukka-Pekka Mäkiluopa, Cantores Minores, kuoron toiminnanjohtaja. Ihan vitu Goater Community. Voitteko heittää jotain ihan hermoton tonne? Ja seuraavaksi kättelyvuoro odottaa Mitä Merri Haaruut, Kaunialan sairaalan toimitusjohtaja. Perinteisesti mä laitan sille vaan jonkun, vähän vittumaista, kun ei voi rauhassa katsoa. Ja sitten mennään lujaa. Rallin kaksikertainen maailmanmestari. Ralli. Heitä ennen vielä Stefan Robak, Mariana Robak vasekista. Noniin. Ja siinä Kalle Rovan peräkättä. Ja sieltä tuli. Ja Jonne Halttulen kartturi perässä. Kokoomuksen kansanedustaja Lopelta Timo Heinonen. Ja Satu Suomalainen. Antti Aho tässä Kansallisteatterin tekninen johtaja Anna-Maja puolisoineen. Ennen Erno Kääriäistä hän on Elävä-säätiön toimitusjohtaja. Entinen nimi oli Tukeva-säätiö tuolla. Petri Hakkarainen, tasavallan presidentin kanslian. KOPEY! Nyt ulkoministeriössä. Oi, oi, oi. Ja Timo Haapala, Ilta-Sanomien politiikan erikoistoimittaja kättelyssä. Menkää hyvällä fiiliksellä, niin ei tarvi enempää bännää teitä. Terveisin Ylen chatmode. Ootko oikeesti? Sori oikeesti. Okei, vittu, nyt käyttäydytään ihan oikeesti. Ihan oikeesti nyt. Tää ei oo enää, siis mä oon vähän väsynyt oikeesti. Oikeesti anteeksi. Mä oon pahalani Yle, mä oon pahalani. Mulla on tässä niinku, mä oon valvonut tosi paljon. Mä oon niinku ihan hepulimeiningissä. Ei niinku mitenkään oikeesti, en halua trollaa tavallaan. Tuo on ihan noin nyt vähän hulvattomia oikeesti. Ei trollata. Vuoden opettaja Seinäjoelta Marttilan koulusta. Ja sitten Turun Sanomien vastaava päätoimittaja Jussi Orell. Kyllä vain. Miina Orellin kanssa. Outi Vainio, vuoden eläinlääkäri. Eläinlääketieteen emeriitta professori. Ja Osmo Kivilä. Ja pitkä mies jonossa Sami Borit, Kunnansalan kehittämissäätiön asiamies ja tuttu Ylen vaaliohjelmista. Ja hänen edellään siinä Tomi Bori. Ja sitten tulee kirjailija Satu Rämö puolisonsa Björkvin Hilmarssonin kanssa. Anne-Mari Pahkalan puvussa ja puku on väriltään Rämön tuota tutuksi tekemä Hildurin dekkarisarjan punainen. No niin, tässä Hildurhan tuli viime vuonna. Sekä Levalan korut. Rosa ja Björk tänä vuonna ja Jaakobia sitten lisää myös. Ja siis tosiaan Topi Böri porikorjaa tuon eilisen. Ei! Vuorisalo tässä poistuvat kuvista. Mitä? Jaani Vilkkilä, poliisipastori, taitaa olla muuten Suomen ainoa päätoiminen poliisipappi Emma Pihkalan kanssa tässä. Ja siinä Joonas Koveni. Yes. Ja siinä Joonas Kovenius ja Julia Kovenius, Joonas Kovenius, VTT:n tutkija. Ja Pia Konstari tässä kätteli ja Iida Rauma. Tipi Taskisen puvussa ja
Ja iso mies hän on Martti Puumalainen, judon EM-kultamitalisti raskaassa sarjassa. Vilho Palosaari, mäkihyppää ja nuorison lupauksemme MM-kultaa tuli. Ja Sonja Eerola siinä meni myöskin. Ja Maria Löfgren, taistomiettinen. Akavan puheenjohtaja, viime vuonna valittu tähän aikaan. Jari Frondelius. Olikohan tuohon oikeasti joku Ylän admini? Voiko se olla mahdollista? Voiko täältä saada bannit? Sanna ja Markus Silverberg. Onko joku saanut bannit tonne? Ben Syskovits. Bensku. Testo. Puolisonsa siellä taustalla. 70-luvun lopulta lähtien jo eduskunnassa Sirpa Juutinen Baltic Sea Action Groupin pääsihteeri. Sain bannit, kun kysyin milloin Kirnets tulee. Oikeesti. Kuten myös tämä herra Isto Tahvanainen. Että se Rahin puoliso ei ollut mukana Ben Syskovitsillä, jos oikein näin. Ja sitten tulee presidenttiehdokkuutta Mika Aaltola ja Kirsi Aaltola. Kyllä puolisolla Anne-Mari Pahkalainen kaunis samettipuku. Mika Aaltola siis virkavapaalla ulkopoliittisen instituutin Kärnes. Kukka Maria Kovski siinä heidän takanaan ulkopoliittisen instituutin yhteiskunnan. Kärnes. Tapani Veistola, Suomen luonnonsuojeluliiton toiminnanjohtaja. Risto Lammi, Lounais-Suomen poliisilaitoksen pääjohtaja, tässä Sari Rautiala, vuoden palomies, Vantaankosken paloasemalta. Ja siinä Kirsi. Joo, siis Movember, mulla on vähän, mulla on tosi tyhmä huumorintaju ja mä oon muutenkin ihan helvetin väsynyt. Hanna Vesala, Ilta-Sanomien yhteiskuntatoimituksen päällikkö. Valfrid ja Tuura Åkerlund, Romano-missio, toiminnanjohtaja Tuula Åkerlund. Jana Aaltonen tervehtii viittomakielellä, hän on Kuurojen liiton puheenjohtaja. Ja Juha-Matti Aaltonen, hänen... Mä en pysty. Ennen Anja Marjasta. Tää on ihan sairas tää musa, tää niinku atmosfäärinäs. Kylmälän Kimmo tulee tonne chattiin, ilmoittaa vaan, hyvää iltaa kaikille. Vana Wars Freningen... Tää on jotenkin ihan käsittämätön. Mika Saukkonen. Janne Kotiaho tässä, luontopaneelin puheenjohtaja. Anne puolisoineen. Ja jonossa Joakim Strand, kansanedustaja. Christian Wenzel siinä ennen häntä. Tässä Kopen Strand. Mä en tiedä mitään sympaattisempaa oikeesti kuin tää Ylen chatti. Tää on sympaattisin asia, mitä mä tiedän elämässä. Senior Surf-toiminnan johtava asiantuntija. Tässä, Nikke Kaartinen, tässä on niinku just sitä meininkiä. Just sitä oikeen näköistä. Ja Hannes Huhtala, taksiyrittäjä, vuoden taksiammattilainen, tarjaa puolisoineen. Siellä taustalla presidenttiä tervehtii jo Juuso Joonas, vuoden ruokakasvattaja, tässä Hanna Koikkalaisen kanssa. Joku otti mun nimen. Werner-yhtiön hallituksen puheenjohtaja. Ja Sirke Juhala, luokanopettaja Porista. Viettävässä Teemu Murimäen suunnittelemassa puvussa. Jouni Mölsä, Ellunkanojen... Mutta oikeesti shoutout noin adminit, niillä on kyllä tekemistä tuolla. Ja yksi illan kuningattarista, Seela Sella, todella upeassa persoonallisessa asussa. Kyllä tämä asu oli hänen yllään myös vuonna 2020 täällä linnassa, kun ei ollut vieraita, mutta Seela Sella oli esiintymässä ja lausumassa. Elokuvaura alkoi jo 60-luvulta, on jatkunut täihin päiviin, teatterilavat ja muut. Sirkka Keinänen, Kiukaanniemi, tässä emeritta-professori lähestyy. Ja Mikko Hassinen ehti myös kätellä presidenttiparin. Ja Vilma Väliharju, siinä maajoukkueen aita juoksijoita Jukka Rintalan puvussa. Ja hänen käsipuolessaan Jere Haapalainen, joka juoksi EM-kultaa Jerusalemissa nuorten 400 metriä aidoissa. Ja edustaa Tampereen Pyrintöä. Molemmat sieltä Tampereen Pyrinnön tähtiä. Riitta-Liisa Anttila. Sirkka-Liisa Anttila, kyllä. Entinen keskustan kansanedustaja Forssasta. Ja Risto puolisonsa. Ja sitten toimittaja Mikko Peltsi-Peltola puolisonsa Anu Peltolan kanssa. Suomen virallinen erätoimittaja. Näin kai voi sanoa Peltsin luonto ja monet muut upeat ohjelmat. Sitten Suomen kirjastoseuran toiminnanjohtaja Juha Manninen. Sofia Wikman, Tampereelta kokoomuksen kansanedustaja, keskittyy maanpuolustusasioihin. Näyttävässä pinkissä Anna-Mari Pahkalan puvussa. Tässä Sofia Wikmanin eleganssi. Hyvää morjesta kaikille. Ja Asko Kopra-Eversti, luutnantti tässä
apulaissotilasedustajamme EU:ssa. Ja Arzan Zahid. Peivan Zahid. Mikael Peltomaa, viittomakielinen artisti. Nicola Fallin kanssa. Vuonna uuden musiikin. Ei Sauli Kolnalaa oikeasti. Ei Sauli Kolnalaa, ei. Ja tämä erityinen asu on Simo Salmanin suunnittelema Laura Koivusaloista kantaa. Hän on ollut mukana silmät pohjaan. Oikeasti, miksi jotenkin pystyy noin paljon noita nimiä jotenkin repiit tosta meiningistä? Vuosina on suunnitellut Maija Louhikari. Stemsite-yhtiön toimitusjohtaja, kyllä. Tässä kameraa lähestyy Olli Ojanaho suunnista ja mestareitamme. Ja Helvi ja Erkki Vallia. Ritva Kike Elomaa, perussuomalaisten kansanedustaja, tällä kertaa valkeassa asussa. Kike! Vaihtelevat sininen ja valkoinen. Kyllä, ja marskikoira helmassa, muistuttamassa yksinäisistä ihmisistä, joiden ainoa ilo saattaa elämänkumppani olla koira. Päivi Happonen, kansallisarkiston päivä. Okay, mutta miksei Masa ole tuolla? Tanner, siinä Suomen ammattinopiskelevien liiton pääsihteeri. Miksei Masa ole tuolla? Sinisessä asussa Cecilia Huhtala, Finland School for Womanhoodin puheenjohtaja. Ja Venla Tilli, opiskelija nuorisojärjestö OSKUN puheenjohtaja. Joona Soukkio. Mennyt ihan ohi, ketä tässä on ollut käyttäessä, kun uutistelut vaan ollut chatille. No ei se ole niin justiinsa teissä. Siinä nuorten hiihtäjämestari sprintissä. Ja tässä Rami Vainio kättelee presidenttiparia ja sitten Ulla Tapaninen. Ja Maria Blomfeldt. Meidän näyttelijähuippujamme niin lavalla kuin elokuvissa ja TV-sarjoissakin. Ja Petri Korhonen, Demokraattilehden päätoimittaja Paula Tiesalo. Älkää trollatko! Sami Kankare puolisonsa Sami Kankaren kanssa vuoden hätäkeskuspäivystäjä. Kalle Kylmälä. Oh! Siinä Kaisa Aikio ja Niilo Aikio, Yle saamenkielistä uutisista tuttuja. Juki Messi. Mika Kari, SDPn kanssa. Pese, on tulos. Petri Heikuske, Ylen pitkäaikainen kuvaaja. Miksei Sauli lue chattia? Uuden vuoden puheita ja muita merkittäviä tapahtumia tässä Pirjo Valkeapään Empusken kanssa. Ja Tuve Slotte, siellä silmälasipäinen rouva heidän takanaan, tunnettu Muumimukien kuvittajana muun muassa. Ei jumalauta, tää on väsynyttä oikeesti. Tää on väsynyttä. Kyllä, kyllä. Ja Päivi Paasikoski, valtioneuvoston kanslian viestintäjohtaja. Heidän jälkeensä siinä Kari Hotakainen, tässä kirjailijamestareita. Juoksuhaudan tiestähän tuli se Finlandia-voitto ja ura on jatkunut yli 40 vuotta. Outi Pakkanen kirjailija tässä, hänen uransa alkoi kirjailijana 50 vuotta sitten. Hannu kysymys presidentille. Näyttelijä, tähtiämme yhdessä Niina Honkasen kanssa. Ja Niina Honkasen kultainen puku on Jukka Rintala, mestari Rintalan suunnittelema. Ja kukkakoristeisessa asussa siellä takana Johanna Ikävalko, Rovaniemen Karvitsen keskuksen johtaja. Ja Teemu Pukki, ammattilaisvalloilija, tällä hetkellä Yhdysvalloissa pelaa. Ja Kirsikka, vaimo. Ja häikäisevä iltapuku on Kirsikalla. Kyllä, Minnesota Unitedin huippuhyökkää tällä hetkellä ja pitää halussaan Suomen maajoukkueen maaliennätystä. Olikohan 39 maalia. Huuhkajat. Ja Ilmari Käihkö. Ja tässä Matti Nojonen, Lapin yliopiston Kiina-professori, poistuu kuvista. Ja nyt kättelee Liisa Rooveder. Maailman luonnonsäätiön Suomen järjestön pääsihteeri, WWF. KRP-pääjohtaja Robin Lardot tässä poliisin asussa. Teemu Tanner, suurlähettiläämme Oslossa, työskennellyt myös presidentin kansliassa kansliapäällikkönä Niinistön alkukausina. Ja nyt siellä presidenttiä tervehtii Hannes Lohi. Hän on molekyyligenetiikan professori Helsingin yliopistossa. Ja tässä Risto Pyykkö, Lapin kansan toimittaja. Ja heidän jälkeensä Linda Jakobson, huippu Kiina-asiantuntijoita me vuosikymmenten ajan East Office of Finnish Industriesin johtavana vanhempana neuvonantajana tällä hetkellä. Tässä Miimu Airaksinen, Suomen UNICEFin puheenjohtaja. Siis kun tiedätkö, tää on niinku hyvässä maussa trollaamista. Tässä on niinku oikee meininki. Kanssa ja Aleksandra Prokopee. Tää on tämmöstä huutohymyilytrollaamista. Metotsaman suunnittelan puku, jossa on 41 stressia koristeena muistuttamassa niistä lapsista, joille hän on tullut toivoa hyvin sairaista lapsista. Hyvän tekeväisyysjärjestö We4U kautta. Politiikan toimittajan yhdistyksen puheenjohtaja Robert Sundman. Olispa se täällä Twitchissäkin aina tuommoista. Hannele Rantala, valokuvataiteen valtiopalkinto viime vuonna. Markku Jalonen, kunta- ja hyvinvointialueiden työnantajajohtaja. Tässä Sanneli Rantala oli punaisessa asussa. Ja tässä kättelee Juha Hurme.
Jari Ronkainen, perussuomalaisten kansanedustaja, erityisesti puolustuspolitiikkaan keskittynyt. Markus Heiskanen, Järvisydän Oy:n toimitusjohtaja ja valtakunnallisen yrittäjäpalkinnon saaja. Merja Saaritsa Lantta, valtioneuvoston kanslian erityisasiantuntija ja Tarmo Lantta. Antti Niskanen, Pesolantilan isäntä, Pesolan pihvilihan toimitusjohtaja tuolta Iisalmesta satupuolisoineen. Tässä Antti ja Satu Niskanen. Ja vuoroon odottaa Lotta Leinonen, Suomen ylioppilaskuntien liiton puheenjohtaja. Ja Antti Pennala. Ja nyt kättelyvuorossa Maria Sipari, ensimmäinen lyhytkasvuinen Finlandia-hiihdon suorittaja. Harri Broman, EK-hallituksen puheenjohtaja. Ja Motonetista tunnettu ketju Broman Group. Kyllä, Heli Brumanin kanssa siinä. Ja Ville-Juhani Sutinen, tieto... Miksi kaikki on kylmäliä? Ei jaksa. Vanhan kirjallisuuden päivien toiminnanjohtaja Sastamalasta, Kimmo Puolisoinen ja Pasi Heikki. Kuka tehdään musiikkia tunteella? Likapelimestari, joka nyt ei on jäämässä eläkkeelle upean 40-vuotisen uran jälkeen. Terhi Mikkola tässä. Hänelle myös arvokuikka-palkinto. Ja tässä kättelyvuorossa Päivi Häikiö, SOS Lapsikylästä. Ja tässä Tuula Konu ja puolisonsa Mika Konu. Vuoden professori Aki Mikko. Siis mulla on oikeasti mua vähän hävettää. Mua vähän hävettää, jos täällä on oikeasti joku Ylen admini. Mua vähän hävettää. Ja Elisa Markkula, VRn. Mä en halua yhtään lietsoa tuota trollaamista, mutta kyllä mua vähän hymyilyttää noi kommentit oikeasti, ihan väkisinkin. Ja Heidi Hautala, Sauli. Europarlamentaari. Sauli Koldala. Sanasen vaihtaa te... Morjesta kaikille. ...eduskunnan entinen talouspäällikkö, joka poistuu juuri nyt kuvista. Tarkka tilintarkastaja. Ja Katariina Murto, opettajan ammattiyhdistyksen puheenjohtaja. Järjestö täytti 50 vuotta. Ja Markku Murto. Ja Katariina valittiin tehtävään viime vuoden keväällä. Kotiseutuliiton puheenjohtaja Sampo Suihko ja Tuula Kurkisuo. Ennen Kristiina Halttua, Kansallisteatterin upeita näyttelijöitä. Tässä Kristiina Halttu vihreässä upeassa asussa. Meer Totsamon suunnitteleman tämä asu ja 30-vuotis taiteilijajuhlansa vietti Kristiina Halttu tänä vuonna ja 60-vuotis juhlansa ylipäätään. Ja taisi viettää sitä vieläpä Kansallisteatterin 150-vuotis juhlanäytelmän yhteydessä ensimmäinen tasavaltanäytelmässä. Ja kävimmepä sitä myös katsomassa. No niin. Markus ja tässä meni Markus Mattsson puolisonsa Tarja Mattssonin kanssa Instagroupin hallituksen puheenjohtaja. Ja entinen NHL-maalivahti. Sari Sarkomaa, kokoomuksen pitkäaikainen kansanedustaja, puolisonsa Kim Ruokosen kanssa. Ennen Teemu Pöystiä, hän on Lapin lennoston esikuntapäällikkö ja tasavallan presidentti vieraili tuolla Lapin lennostossa helmikuussa. Tässä Emmi Peltomaa, Fament Oyn toimitusjohtaja, vuoden nuori yrittäja. Jopa veikkaa, että mulla ei ole kyllä vahingossakaan. Höyhenistä tunnistaa sitä kädenjälkeä. Vahingossakaan koskaan mitään asiaa tuonne linnaa. Ilkka Ahtiainen, MTVn uutisten päätoimittaja. Ja nyt kättelyvuorossa Jarno Limnellä. Kokoomuksen kansanedustaja, kyberturvallisuuteen keskittynyt. Siinä Ilkka. Siis onks kirvet sana bännätty? Siinä Tauno Hovila. Hämeenlinnasta tunnetaan myös Alajärven potkukelkka miehenä, mutta Esko Salmisen tuntevat kyllä varmasti vielä tuo usein. Tuo hävettää oikeesti vähän. Legendamme Kansallisteatterista vuosikymmenten vähän välillä kyllä. Siellä vuosikymmenten välillä on oltu myös Helsingin kaupungin teatterissa ja Turun kaupungin teatterissakin, mutta Kansallisteatterista hänet tunnemme ja vuonna 2020 hän oli tuon upean dialogin yhdessä Seela Sellan kanssa esittämässä. Aino Seppo. Yle OP-viestit. Sari Hörkön surkimmassa puvussa tailaus Vesa Silverin. Sami Yläoutinen, Valtiontalouden tarkastusviraston pääjohtaja. Ja Sanna-Maria Vanamo. Ja Matti Lassila, Italian suurlähettiläämme yhdessä Satu Mäki-Lassilan kanssa. Toni K. Laine, Kanta-Hämeen maakuntajohtaja. Kanta-Hämeessä presidentti vieraili kesäkuussa. Siellä Henrik Meinander, historian professori, tervehti presidenttiä. Ja tässä valokuvaaja Sami Kero. Helsingin Sanomien taitava kuvaaja. Pauli Aalto-Setälä, kokoomuksen kansanedustaja Varsinais-Suomesta. Ja Sara Seppänen, perussuomalaisten uusi kansanedustaja, Lapin ääni kuningatar, yli 11 000 äänellä. Tässä vihreässä laahuksessa Sari
Sara Seppänen. Siinä on vaaramomentit läsnä. Kyllä. Ja tässä etualalla Mika Hannula, maanpuolustuskoulutusyhdistyksen puheenjohtaja. Hänen takana on Suomen partiolaisten puheenjohtaja. Sanoksi, että... Pekka Samari tässä kunniamerkkien kanssa lähestyy kameraa, varsinkin majan. Ei, mutta hyvä vaan, jos tuon trosunhamisen saa kuriin. Liina Lehtovaara, jalkapalloerotuomari ja niin ikään Mohamed Al-Emara. Jalkapalloerotuomari on valittu monesti vuoden parhaaksi erotuomariksi Suomessa. Joel Rinne, Poliisijärjestöjen liiton puheenjohtaja tässä. Anteeksi, Jonne Rinne. Kyllä, ja hänen takanaan Allan Armas Lindberg, Suomen romanifoorumin puheenjohtaja, ennen Ville Väyrystä kokoomuksen uutta kansanedustajaa. Ja Milla Lahdenperä, kokoomuksen uusia kansanedustajia niin ikään. Ja Antti Lahdenperä. Niko Meuronen, nuorison tuntema tubettaja Niko ja Santtu. Oi! Kanavalta tässä lähestyy kameraa Kiia Haapahon kanssa ja siellä perässä on sitten tässä Santeri Hänninen yhdessä Helmi Kantolan kanssa. Ja tässä Alijan Danish, Leso. Ja Riina Tanskanen. Kyllä, Krista Virtasen suunnittelemassa puvussa ja siinä Samu Kuopalla sitten Ylän Lauri Järvisen suunnittelema asu. Varmasti yksi illan jännittävimpiä miesten puvuja. Riina Tanskaselle tiedon julkistamisen valtion palkinto sen yhteiskunnallisen keskustelun avaamisesta sarjakuvan keinoin. Ja upeat persoonalliset asuvalinnat tähän juttuun. Brain Blaster -haaste tulee tuolla. Meidän tuottaja kulki tuosta itseään Juha Marttila Maa ja Metsäalueen keskusliiton puheenjohtaja Vivi Marttila. Siellä presidenttiparia tervehtii Chelvestö, tunnetuimpia ja menestyneimpiä kirjailijoitamme. Ja puolisonsa Leena Frölander Ulf. Tässä Chelvestö, Leena Frölander Ulf. Ja siinä Pia Lindfors, heidän takanaan pakolaisneuvonnan toiminnanjohtaja. Ja Ilkka Kuusisto, säveltäjä mestareitamme, ja hänen saattajanaan oma tytär Lotta Kuusisto. Hän sai merkittävän sävellystaidepalkinnon muun muassa vuonna 2021, ja on palkintoja tullut paljon muutenkin. Leena Komonen tässä Helsingin kaupungin protokollapäällikkö, ennen lentopallokapteenimme Eemi Tervakalliota siinä. Ja Joni Pyysalo, kirjailija, runoilija. Kiri Kylmälä, tunnettu Miragemidin levittäjä. VSO:n kustantaja. Eetu Huhtala, vuoden nuori taiteilija, tunnetaan mekaanisista metalliveistoksistaan. Ja Ilkka Salonen, East Office of Finnish Industriesin entinen toiminnanjohtaja. Ja Teresa Kemppi Vasamaluutti yliopiston ja Kemppi Oyn hallituksen puheenjohtaja Meslevin asussa. Kato Young Ilet chatis. Tässä Teresa Kemppi Vasama poistui kuvista juuri. Katsoinko kukaan muut vitsis näin? Salovaara, myös toimittaja. Kirjoittanut hyvin paljon Venäjään liittyviä juttuja. Mia Lindström, selko vantaalaisen ja Vantaan Sanomien päätoimittaja. Ja Maija Kauhanen, kansanmuusikko, kantele taiteilija tässä pinkissä asussa. Tai onko se fuksiaa? No kyllä se on ihan, magenta taitaa olla. Viva magenta. No, niin. Oli viime vuoden trendiväri. Ja tämä edusti tämä puku juuri sitä väriä. Atte Kaleva, kokoomuksen kansanedustaja. Leila Kaleva tässä edessä. Ja tässä kätteli Sara Melleri, näyttelijä Sara Merrelli. Merrelli oli muun muassa Kikka-elokuvassa. Peter Liljeruut, akatemiaprofessori, ennen koko perussuomalaisten Mikko Polvista. Tässä siis Peter Liljeruut ja Bernadette Quinn. Akatemiaprofessori. Ja Isak Rautio, podcast-juontaja. Ja emerituspiispa Eero Huovinen sekä Anja Tuulikki Huovinen. Ja Mikael Pentikäinen Suomen Yrittäjistä. Yrittäjien toimitusjohtaja. Aino Havukainen ja Sami Toivonen, kirjailija, kuvittaja, pariskunta, joka tunnetaan Tatu- ja Patu-kirjoistaan. Nightbotti tuolla chatiskanissa. Tietotoimiston toimituspäällikkö. Suuri journalisti palkinto hänelle. Ja Pekka Lundmark tässä kättelee presidentti. Ja Paula Lundmark. Sanna Ahvenjärvi sinisessä asussa ja Tapio Lappalainen puolisonsa heille teosta palkintosävellyksestä Water. Antti Palola, toimihenkilöjärjestö, keskusjärjestö STTK on puheenjohtaja. Ja punaisessa asussa puolisonsa Sari Viinikainen. Marja Sakari tässä tervehti Jenni Haukiota juuri, Ateneumin museojohtaja. Ja tässä sitten Janne Jukkola, kansanedustaja kokoomuksesta. Ja Eveliina Jukkola, tuoreita kansanedustajia. Veijo Saarikoski tässä tervehti tohtori Haukiota, hän on linja-auton kuljettaja Oulusta. Veijo Niemi, perussuomalaisten kansanedustaja. Ja Minna Reijonen siellä Persikan mustan värisessä asussa, niin ikään perussuomalaisten kansanedustajia. Ja Ari Reijonen puolisonsa.
Sitten tulee tennismaailma. No niin. Kyllä, kyllä siinä. Siin on. Tennislegenda Janne Reitala, lääkäri, meni siinä edellä, mutta tässä tosiaan Jarkko Nieminen ja Anu Nieminen. Davis Cup-maajoukkueen upea kapteeni, ja taitaa tulla koko Davis Cup-joukkue siinä perässä. Emil Ruusuvuoren johdolla. Ja tässä kättelyvuorossa Otto Virtanen. Ja Henna Holmroos. Patrik Kaukovalta, sieltä hänkin upeita Davis Cup-otteita tänään. Ja Markku Illelä, Tekniikan Akatemian säätiön toimitusjohtaja tässä. Riitta Illelän kanssa. Tässä siis Markku ja Riitta Ellilä. Ja Kristel Röös vastakirjoittaja ja Leitikäin Samin Vintage-puvussa. Karin Muoto. Siinä tulee sitten loput. Tämä on hieno puku. Koko Davis Cup joukkue kerralla. Vähän jakannuttu. Kyllä, kyllä. Ja Patrik Niklas Salminen tässä puolisoineen. Senaattikiinteistöjen johtaja Jari Sarjo. Ja sitten pannaan korkkarit kattoon. No niin. Kattoon, mitäs? Mitä tahansa. Kaija K. Merto Otsamon on tämä puku. Kaija Kylmälä. Kaija K on osalta. Mustavalkoinen niin kuin yleensäkin. Kaija Kohan esiintyi koronavuoden juhlissa täällä. Ja tohtori Haukio on kehunut muun muassa kirjassa hänen voimannuttavia sanoituksiaan. Timo Pesonen siinä EU-pääjohtajamme. Kyllä. Puolustusteollisuuden avaruuden sarat. Antti Tuomainen ja Anu Tuomainen. Antti Tuomainen siis kirjailija tähtemme tässä. Upea onko illan komeen. Jäi tekee tuttavuutta chatissa. Ja Janakkalasta. Nuttura oli ainakin hieno. Ja Rafik Bedrettin. Göten Bedrettin ja Rafik Bedrettin. Tataariyhteisön puheenjohtaja, ensimmäinen nainen Göten Bedrettin. Kyllä. Ja siinä miksei Masa ole tuolla? Turusta. Pormestarin käädyissä. Anni Lausvaara, tässä Vanhustyön keskusliiton puheenjohtaja. Ja Jutta Tsiliakus, kirjailija. Hän oli myös 70-80-luvulla RKP:n kansanedustajana. Toimittaja poikansa Stefan Tsiliakuksen kanssa. Peter Östman, kristillisdemokraattien pitkäaikainen kansanedustaja. Ja eduskuntaryhmän puheenjohtaja, mutta Minna Pyykkö, palkittu luontotoimittaja yhdessä Juha Laaksonen puolisonsa kanssa, joka niin ikään on luontotoimittaja. Tässä pääomasijoittaja yrittäjä Jyri Engström puolisonsa Katarina Feikin kanssa. Taisi olla aikanaan Jaikun perustaja, mutta tässä kokoomuksen kansanedustaja Juha Hänninen, nyrkkeilijä olympiakehästä Los Angelesista vuodelta 1984. Heidi Fagerholm. Ja siinä Marko Ahtisaari juuri selin kameraan. Tässä Anna Saastamoinen valokuvaa ja yllään Vuokon vintage-puku ja korvissaan suomalaisen Karo-korun eli Karo-kankaan suunnittelemat korut Los Angelesista. Marko Ahtisaari siis edesmenneen presidenttimme Martti Ahtisaaren poika. Tässä vihalle Roblox-ohjeet. Ylioppilaskunnan laulajien korjohtaja ja Marianne Visapää. Kirsi Henriksson, kriisinhallintakeskus CMC:n puheenjohtaja ja Kerttu Tarjamo Setan puheenjohtaja. Sekä Outi Hannula. Reetta Vanhanen, Helsingin kaupunginvaltuuston puheenjohtaja. Ja Pekka Sauri, kansainvälistysseuran ja Museoliiton puheenjohtaja. Tunnettu myös Helsingin apulaiskaupunginjohtajana, apulaispormestarina. Ja Johanna Kukka. Käytännön linnameininki. Politiikko aikoinaan. Heidän takanaan Anne Lammila tässä vilkutteli adjutanteille. Seppo Kylmälä Neponen. Ja Tuva Forström sekä elokuvaohjaaja Teemu Nikki, silmälasipäinen herra. Ja Jani Pösö, he saivat elokuvataiteen valtion kans paikalla. Joo, he ovat muun muassa elokuvaohjaajan mies, joka ei halunnut nähdä Titanicia. Mauri Pekkarinen. Tämä Kylmälän suku on tämmöinen, että me tykätään niinku tosi paljon. Ja nyt tasavallan presidentti tervehtii tässä. Tykätään tota Elina Jaakkola kasvuryhmän. Tästä chattimeiningistä ja ollaan niinku tosi mukana siinä. Nyt valtiosali valaistuu. Upea selostajakollegamme Ella Kanninen tässä viiden viime vuoden ajalta loistaa täällä kilpaa valtiosalin kruunujen kanssa ja Valerio Kinkka puolisoineen. Ellahan muistetaan toki myös Puoli seitsemän ohjelmasta ja monista muista upeista ohjelmista. Tällä kertaa siis vieraana. Tässä Max Grippenberg, ammattikoulu Optiman rehtori. Ja Kari Ruunmukainen, akatemiaprofessori, poistui rikuvista. SDPn kansanedustaja Elisa Gebhard ja Bettina Heino. Ja nyt kilpaillaan kyllä varmasti illan pisimmästä laahuksesta. Tätä on vaikea voittaa. Tämän kanssa ollaan tarkkana tuolla sitten myöhemmin illalla. Henna Lampinen, vuoden nuori suunnittelija itse suunnitelmassa puvussa. Tuula Väätäinen, SDPn pitkäaikainen kansanedustaja ja perässä Johan Kvarnström, SDPn kansanedustaja Länsi-Uudeltamaalta. Ja Mikko Ollikainen, RKPn kansanedustaja.
Jari Saario, palomies, mutta tunnetaan paremmin yksin soutajana. Mies, joka souti ensimmäisenä ihmisenä Atlantin yli ja takaisin yksinään. Helena Juntunen, oopperalaulaja, ja Kim Juntunen, häneltä muun muassa elämäkertateos tänä syksynä, ja varmasti sai kauniita sanoja tässä tohtori Haukiolta. Thomas de Malle-Burgess, kansallisoopperan uusi pääjohtaja, Fiona McAndrewn kanssa. Erika Turusen sunnuntain puku hänellä sekä... Missä siis mä jartsan? Ei oo totta! ...kansan edustaja ja... Kari Lappu. Kai Jako. No, luontotoimittaja. Tässä puheenjohtaja. Ja Pekka Sauri, kansanvalistusseuran ja Museoliiton puheenjohtaja. Tunnettu myös Helsingin apulaiskaupunginjohtajana, apulaispormestarina. Ja Johanna Kukka. Silloin vihreiden rivissä. Politiikko aikoinaan. Heidän takanaan Anne Lammila tässä vilkutteli adjutanteille suurlähettiläs Etelä-Afrikassa. Nähdään Titanikkia. Mauri Pekkarinen. Ko tuulen tuovan muuttunutta ilmaa. Elina Jaakkola, kasvuryhmän Impact, loistaa täällä kilpaa vasta Max Grippenberg. Kilpaillaan kyllä varmasti. Ja perässä Juhan Kwan. Tämä on paremmin yksin soutajana, mies joka souti ensimmäisenä Uudelta maalta. Ja Mikko Ollikainen, RKP:n kansanedustaja. Oi! Tunnetaan paremmin yksin soutajana, mies joka souti ensimmäisenä Atlantin yli ja takaisin yksinään. Helena Juntunen, oopperalaulaja ja valtion palkinnon voittaja viime vuonna, arkkitehti ja rakennustutkija. Ja Jyri Häkämies, Elinkeinoelämän keskusliiton toimitusjohtaja, hän sai myöskin kunniamerkin uuden tänä vuonna. Mikko Kortelainen, entinen presidentin erityisavustaja, kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja, entinen erityisavustaja myös tässä Pete Pohkinen. Maivor Werdrank, Suomen ekumenisen yhdistyksen pääsihteeri, Pontus Werdrankenin kanssa. Kaisa Garedev, perussuomalaisten kansanedustaja Jyväskylästä. Ja Luonnonvarakeskuksen pääjohtaja tässä, Johanna Buchert, tervehti äsken presidenttiä. Ja Pekka Timonen, tässä siis Johanna Buchert poistui juuri kuvista, ja Pekka Timonen, oikeusministeriön kansliapäällikkö, lähestyi juuri kameraa. Leena-Kaisa Mikkola, suurlähettiläs siellä takana. Pekingistä. Siinä Pia Sillanpää, perussuomalaisten kansanedustaja. No niin. Tässä kättelyvuorossa Tampereen pormestari Kalervo Kummola. Kummolan tynkä. Suurlähettiläämme, presidenttiä vierailina. Kenen asu on säväyttänyt eniten? Huhtikuussa. Ja Liike Nyt puheenjohtaja Harri Jallis Harkimo. Presidenttiehdokas myös. Kyllä, presidenttiehdokas. Jukka Kopra, puolustusvaliokunnan puheenjohtaja, oli siellä taustalla. Oho. Ja Sinuhe Wallinheimo, kokoomuksen kansanedustaja, vilahti siinä. Annika Ooman tässä ja Markus Granfors. Missä on Will Feili? Aleksandra Manksille tässä perässä. Lasten kulttuurivaltion palkinto. Tuo Linnas on tyyppi, joka tietää, mutta mä oon tehnyt sen kanssa. Ja sitten laulee. Mä oon tehnyt sen kanssa striimin. LOL! Eini Pajumäki, nice. Ja Pajumäki siinä. Itse mulla on jotenkin niinku, oi, oi. Mä oon niinku käytännössä tuolla. Kyllä sanotaan, ja Teemu Muurimäki sanotaan myös, kun tämä puku nähdään. Nähdään jo myös, että mikä on niin, tämä trendiväri. Aatte Kilpinen sen lanseerasi viime vuonna, ja nyt tänään aika monta samaa väriä. Mikko Hyppönen, F-Securen guruja. Ja Joonas Geust, Blue Forcen toimitusjohtaja, se trendiväri on varmaan se magenta nyt. Kyllä, se on se Viva Magenta. Siinä on Nils Turvalds, RKP:n europarlamentaarikko, ja Mikael Antel, ulkoministeriön poliittisen osaston apulaisosastopäällikkö. Hän neuvotteli Suomen ja Yhdysvaltojen puolustussopimuksen. Mutta me ei olla kyllä enää. Anna Eloranta, SDP:n kansanedustaja. Mikael Hidén, emeritusprofessori Helsingin yliopistossa. Me ollaan enää osaanto-oikeuden ja kansainvälisen oikeuden professori. Me tuli beefiä Will Feelin kanssa, kun siellä ja siinä oli myös katsoin niitä Andrew Tate-juttuja silloin niin paljon. Suomen Pankista. Aino-Kaisa Pekonen, Vasemmistoliiton kansanedustaja Riihimäeltä. Ja sitten Mikalle Taipale tässä kättelyn vuorossa. Musiikilla jatketaan selvästikin, nimittäin Diandra Flores. No niin. Täällä kombon solistina kahteen otteeseen ja nyt sitten... On kaunis. On kaunis. Heinaluoma, SDP:n kansanedustaja, parlamentaarikko jo, toinen omassa suussaan. Ja Anne-Mari Pahkalan puku on Diandralla, sitä varmasti moni miettii. No ei nyt oikeesti ole mitään biifiä senkaan. Piritta Rantanen ja Vesa Västinen tässä, Piritta Rantanen, SDP:n kansanedustaja punaisessa asussa. Kyllä, ja Vesa Kallio, keskustan kansanedustaja, vilahti siellä. Antti Kalevi, vuoden kuvittaja, ja Heta Vajavaara. Ja Terhi Koulumies, kokoomuksen kansanedustaja. Ja Ari Koponen, perussuomalaisten kansanedustaja Tuusulasta. Ja Hannu Hoskonen, keskustan kansanedustaja, pitkäaikainen eduskunnassa.
Ja Katri Makkonen, tasavallan presidentin entinen viestintäpäällikkö takavuosina 2013-2019 puolisota Ditte Uulias. Pirkko Ruohonen Lerner, nykyinen europarlamentaarikko, nousi Laura Huhtasaaren tilalle. Jarkko Eloranta tässä, SAK:n puheenjohtaja Susanna Stoltzman sekä ulkoministeriön valtiosihteeri Jukka Salovaara Katja puolisoineen perässä. Sanni Luomahaara, vuoden valtakunnallisen yrittäjäpalkinnon saaja ja Petteri Taalas. Petteri Taalas. Ilmatieteen maailman ilmatietäjärjestön puheenjohtaja. Mia Seppo, kansainvälisen työjärjestön ILOn apulaisjohtaja ja Kirsi Madi tässä turkoosissa asussa UN Womenin apulaispääsihteeri. Jiri Jyrälä. Kaikki autto. Kokoomuksen kansanedustaja kyllä vain ja sitten ei pysty mitenkään. Kyllä Seppo Kolehmainen aivan Virpi Jylhäollilan kanssa. Kyllä. Hanna Markkula tässä. Ja europarlamentaarikko Elsi Katainen, keskustan meppi, tervehtii tässä presidenttiä. Ehdolla edelleen puolen vuoden kuluttua. Ja Petri Katainen. Anne Kalmari, keskustan kansanedustaja niin. Maatalousasioihin erikoistunut. Heidän jälkeensä sitten Kajaanin ammattikorkeakoulun rehtori Matti Sareen tässä. Aika nimekyysipaa. Olisi kanssa sinisessä asussa. Tämä loppu. Eeva Biaudet, RKP:n pitkäaikainen kansanedustaja Helsingistä, Tuomas puolisonsa kanssa. Svorstorme tässä, heidän jälkeensä Supon pääjohtaja Antti Pelttari tässä ja Maria Pelttari ennen sitten kokoomuksen Pia Kaumaa. Kyllä, ja Pelttaristahan tulee eduskunnan pääsihteeri ensi vuonna. Mitä Peltorboy? X-nuuli. Sitten nyt presidenttiä tervehtii Pekka Lappalainen, akatemiaprofessori, Biotekniikan instituutin johtaja. Ivo Barrich tässä, Nukketeatteri Sampon johtaja yhdessä Samira Venäläisen kanssa. Ja Sofi Asplund, oopperamusikaali, laulajamme Max Jansson, hänen puolisonsa. Siellä Ilpo Kokkila, SRV:n pääomistaja, vuorineuvos ja Francesca Battaglini tässä tervehtii tohtori Haukiota. Inka Hopsu, vihreiden kansanedustaja ja Lauri Korkeaoja. Lääkäriliiton viestintäjohtaja. Petri Huru, perussuomalaisten kansanedustaja tässä palomiehen asussa ja Etta Peltola. Mona Forskål, ja Mats Forskål. Samppalive. Tässä vuorossa on Heikki A. Ollila ja puoliso Pirkko Liisa Ollila. Presidentin vanhoja tuttuja. Kuten myös Anssi Raura. Kiitos Hippo, kiitos paljon. Helsingin kaupungintinen liikuntatoimijohtaja Kari Häkämies, Varsinais-Suomen liiton maakuntajohtaja Laura Päiviö Häkämies. Ja Mika Lintilä, keskustan kansanedustaja. Pikkukangas Lintilä. Markku Siponen, keskustan uusia kansanedustajia Kiuruvedeltä, Sanna Siponen. Panu Laturi, työskennellyt muun muassa vihreissä aikoinaan. Ja Sirpa Sulku. Milla Kalliomaa. Kukoitan jäi. Markku Eestilä, kansanedustaja. Ja nyt tulossa kättelyvuoroin Krista Kosonen, näyttelijä, puolisonsa Antti J. Jokisen ohjaaja. Ja Kristalla Teemu Muurimäen upea punainen asu ja sitten puolisolla Antti Jokisella Tom Fordia Amerikasta. Kaksi kultaista Venlaa, kaksi Jussi-palkintoa kotimaasta ja upeaa kansainvälistäkin uraa. Tässä sitten Teemu Kinnari, kokoomuksen kansanedustaja, Terhi puolisoineen ja kansanedustaja lisää siellä heidän perässä. Midivalo menee. Meriluoto, Vasemmistoliitosta. Heitän tohon midikorkeen. Karolina. Ravi Lehtinen, perussuomalaiset. Noora Fagerström, kokoomuksen kansanedustaja, Jungle Juice Barin perustaja. Petteri Fagerström. Tässä kättelyvuorossa Minna Aila punaisessa mekossa. Nesteen yhteiskuntasuhde- ja vastuullisuusjohtaja. Marja-Riitta Ketola, Unicefin pääsihteeri, tässä tervehtii. Timo Suonperä, hänen puolisonsa. Ja Mari Palo, opera-laulaja ja Joonas Riippa. Ja jälleen Teemu Muurimäen asu ja korut Pekka Kulmalan uniikki korkio. Mm-hmm. Markku Asenne, SDP:n pitkäaikainen kansanedustaja, joku voi muistaa hänet vielä myös painijana. Ja aivan varmasti muistaakin. Kyllä, me muistamme Molskilta ja Jaakko Kalela siellä suurlähettäisi. Jaakko Kalela tervehtii presidenttiparia. 33 vuotta tasavallan presidentin kansliassa. Tulossa nyt upeassa mekossa näyttelijä Laura Birn. Nyt selostamossa kuumenee, koska tämä Mert Otsamon luomus, siinä on 15 metriä silkkiä oi, ja marjasta säärtä.
ensi vuonna tulee muuten The Crow-elokuva ensi iltaan, että voisiko täällä vähän viittaus siihen? Laura ei huono. Yhtenä päänäyttelijänä. Merja Kyllönen, Vasemmistoliiton kansanedustaja, meni sinä tuossa kättelyssä Lauri Lyly Tampereelta. SDPn kansanedustaja, jotka muistavat hänet SAK:n entisenä puheenjohtajana. Ja kristillisdemokraattien Mika Poutala siinä huippuluistelija ja nyt kristillisdemokraattien kansanedustajana Elina Pirinen, tanssitaiteilija koreografissa meikeissä. Input-lagi Mekko. Yhdessä Olli Kontulaisen kanssa. Laahasää. Siinä Minna Hyytiäinen, Taitoliiton toiminnanjohtaja ja Markku Jahnukainen poistuvat juuri kuvista. Marja Bang, Keravan kirjastopalvelujohtaja tässä Liilassa asussa. Ja Susanne Päivärinta, kokoomuksen kansanedustaja. Joo, iltapuku on tehty terveydenhoitoalan työvaatteiden materiaaleista. Medanta Mikrokuitukankaasta ja Ansi Ruokosen taideteos siinä. Ja tässä pinkissä asussa Kirsti Doukas. Kristian Saarikarpi. Ari Viljakainen ja Marikka Viljakainen sinä äsken. Ja tässä Niilo Jääskinen, Euroopan unionin tuomioistuimen tuomari Hanna Jääskinen. Matti Alahuhta, tärkeimpiä teollisuus-taloushahmoja. Tristan Amidi. Devco Partnersin hallituksen puheenjohtaja, mutta muistamme hänet toki myös koneen johdosta. Käsittämätöntä. Maksimainen, McKinsey Companyn senior partner Tiina Turunen ja kansanedustaja Saku Nikkanen SDP Salosta ja Johanna Nikkanen. Keskustan entinen puheenjohtaja, entinen valtiovarainministeri Katri Kulmuni tässä puolisonsa Jyrki Peisan kanssa. Kyllä, hän on metsäteollisuudessa työssä ja Mille Vähämäki. Jännitys tiivistyy. Sitten perussuomalaisten europarlamentaarikko. Teuvo Hakkarainen, kyllä vain. Gisela Barrientos, Tomi Immonen. Matti Teuvo. Perussuomalaisten kansanedustaja, kyllä vain. Risto Artjoki tässä valtioneuvoston kanslian, eli pääministeri valtiosihteeri Sari Artjoki. Maria Koskela, pääministerin diplomaattiavustaja. Nuori herra tässä Sami Kieksi, elokuvaohjaaja, tuottaja. Mäkin olen Winstoni. Hänellekin tiedon julkistamisen valtion palkka pari vuotta sitten. Haluaa elokuvissa antaa äänen niille, jotka eivät sitä muuten saisi. Kauan muutenkin, kauan tämä kestää tämä jono yleensä. Raumalta ja eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Ja Oskari Valtola, kokoomuksen kansanedustaja. Juhani Leppä, Turun entinen kaupunginjohtaja sieltä 80-luvun lopulta 90-luvun puoliväliin. Ja tässä Rauno Puolimatka, sijoittaja, hallitus, ammattilainen. Näkee, että tossa Mekos on meininki. Rostila, perussuomalaisten kansanedustaja. Ja Tere Sammalahti, kokoomuksen kansanedustaja, oli siellä hänen takanaan. Tässä siis Onni Rostila ja Sanni Rostila. Ennen Teresa Malahtia tässä kokouksessa. Jenna Simula, perussuomalaisten kansanedustaja, maa- ja metsätalousvaliokunnan puheenjohtaja. Tässä Johanna Karan. Täällä on niinku kansanedustajia tollasta. Ei tää nyt mene vaan ihan silleen, että katsellaan tässä menemme. Elina Ylisirniö siinä Suomen eläinsuojeluyhdistyksen. Ja tässä kättelee Arvi Lumme. Ja Sofia Huhdanpää kihlattonsa. Saara-Sofia Sirén, Varsinais-Suomesta kokoomuksen kansanedustaja. Eli siis Sauli sanoo niin kuin keskimäärin varmaan 2000 kertaa tämän päivän aikana hyvää itsenäisyyspäivää. Terapeutti Bernadette Janus. Mira Nieminen, perussuomalaisten kansanedustaja Lahdesta. Ja sitten Turo Kilpeläinen, LAB-yliopiston rehtori. Lahdessa ja Lappeenrannassa toimii ja verkossakin. Ja toistoo sisään. Se tulee varmaan aika tatsio oikeesti. Kokoomuksen tuossa loppuillasta. Keski-Suomesta ja Seppo Eskelinen, SDP-kansanedustaja. Arja Juvonen, perussuomalaisten kansanedustaja, kansallispuvussa. Ja Pekka Aittakumpu, papin asussa, keskustan kansanedustaja. Punaisessa asussa. Siis jos tuolla on niinku 1700 pari jo. Kansanedustaja. Ja toinen varapuheenjohtaja puolueessa. Henrik Wikström, RKP:n kansanedustaja, ja Charlotte Ahonen, hänen puolisonsa veistoksellisessa asussa. Kyllä, nyt koetellaan painovoiman lakeja, kun Mert Otsamon puku on punaisella matolla. Ja tässä sinisessä asuissa Pia Viitanen. Henrik Wikströmin uusia kansanedustaja RKP:stä. Ja SDP:n kansanedustaja Viitanen tässä. Ja Teemu Keskisarja. Perussuomalaisten kansanedustaja ja historioitsija. Ja Jenna Piirto ja heidän takanaan siellä Ville Niinistö, vihreiden europarlamentaarikko yhdessä Henna
Riikka Niinistön kanssa. Ketä sä kättelyllä ehti jo, Aleksi Jäntti? Kokoomuksen kansanedustaja, Tampereen apulaispormestareita ja Annika Saarikko, keskustan puheenjohtaja ja Erkki Papunen. Jussi Saramo, vasemmistoliiton kansanedustaja, ennen keskustan Antti Kurvista ja hänen puolisonsa Hanna Markkanen. Jani Mäkelä, perussuomalaisten eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Ja Jani Mäkelä sai Suomen valkoisen ruusun ensimmäisen luokan ritarimerkin tänä vuonna. Ja vihreiden Saara Hyrkön asussa on tuosta havumetsän tunnelmaa. Ja Jarno Lappalainen. Upin tynkä. Presidenttikampanjassa Pekka Haavisto kanssa. Antti Kangas tässä perussuomalaisen kansanedustaja. Tervehtiin nyt tohtori Haukiota ja Jenika Kovanen, hänen puolisonsa. Ja siellä Timo Suhonen, sitten SDPn uusia kansanedustajia. Ja Elina Vähälä, viulutaiteilija, Naantalin musiikkijuhlien taiteellinen johtaja. Ja puku nähty jo Nobel-juhlissa 2008. Hanna Kosonen, keskustan kansanedustaja. Ja näinkö oikein Mats Löfström, Ahvenanmaan kansanedustaja, ruotsalaisen eduskuntaryhmän jäsen. Honest. Poliisikomentaja Lasse Aapio ja Hannele Aapio, hän on Helsingin poliisilaitoksen poliisipäällikkö. Ja tässä Timo Mehtälä tervehtii keskustan uusia kansanedustajia. Ennen sitten Petri Sarvamaata, kokoomuksen europarlamentaarikkoa, joka edustaa täällä Sabina van der Landen kanssa. Ja siirtyy Euroopan unionin tilintarkastustuomioistuimen jäsenekseen Bella Forsgren. Vihreiden kansanedustaja. Anders Norrback, RKP:n kansanedustaja. Anni Ruut on suunnitellut tämän ruusupuvun. Tässä siis Bella Forsgrenin tyylinäytettä. Laura Huhtasaari siinä perussuomalaisen kansanedustaja. Nautitaanko hernekeittoa juulissa? Ei ole hernekeittoa, se on kuopa. Vihreiden entistä puheenjohtaja ja entistä ministeriä yhdessä Miika Johanssonin kanssa. Matias Mäkynen, SDP:n kansanedustaja ja Maria Mäkynen, Ammattiliitto Proon yhteiskuntasuhdejohtaja. Ja tässä Aura Salla. Kokoomuksen kansanedustaja. Ja Turo Mattila. Herra parantunut herra on täällä Rainer Lahti. Pitkä vuosikymmenten ura sisäministeriössä ja ympäristöministeriössä oli tuomassa vihreää liikettä Suomeen. Atte Harjan, meni jallu joo. Puheenjohtaja Tuula Haatainen, pitkäaikainen SDP:n kansanedustaja, aiempi työministeri ja Janne Metsämäki Jouni Ovaska, keskustan kansanedustaja. Tässä Heikki Kossi, fooliaartisti. Kossi? Puolisoinen. Kuinka teistä sukunimi? Eli elokuva-maailmaan mennään. Aha, siinä on vähän taidetta kengissäkin. Antti Kaikkonen, keskustan kansanedustaja, Ilisen hallituksen puolustusministeri. Mobile Hevenissä. Lahdesta SDP:n kansanedustaja. Ja Veronika Honkasalo, vasemmistoliiton kansanedustaja. Tässä magentan värisessä asussa. Monisko magenta? Kyllä. Kos! Niitä riittää. Ja Noora Hamari, SDP:n kansanedustaja, joka tuli Sanna Marinin tilalle tässä syksyllä eduskuntaan. Lotta Hamari. Ja heidän perässään Markus Majaluoma, kuvittaja, tunnettu muun muassa Heinähattu ja Vilttitossu kirjoista. Jenni Pitko, vihreiden kansanedustaja. Heinä perse. Krista Mikkonen, vihreiden kansanedustaja, entinen sisäministeri aiemmasta hallituksesta. Jaana Strandman, perussuomalaisten kansanedustaja, Toni Liukkonen, tässä hänen puolisonsa. Mä kuulen jotain ihan omia juttuja oikeesti. Juha Viitala, SDP:n kansanedustaja. Aika olla sen verran niinku höyläses pikkuhiljaa. Tuomas Kettunen, keskustan kansanedustaja Kuhmosta, läheltä sieltä Vartiuksen raja-asemaa. Ja Erkki Viljanen, keskustan kansanedustaja. Ja Katarina Okkeström. Ja Ilmari Nurminen tervehtii tässä. SDP:n kansanedustaja. Ja Timo Vornanen, perussuomalaisten kansanedustaja poliisin puvussa. Siinä oli vähän kimalletta puvuissa. Teemu Muurimäki oli suunnittelut nämä puvut. Sekä Aapo Hettula siinä käsipuolessa. Timo Vornanen ja Terhi Vornanen tässä lähestyvät kameraa. Mia-Petra Kumpula-Natri, europarlamentaarikko, joka tulee eduskuntaan, kun europarlamentissa kausi päättyy. Kohta pääsee nukkuun. Juha Mäenpää, perussuomalaisten kansanedustaja, vilahti siinä pois kuvasta. Ja Hilkka Kemppi, keskustan kansanedustaja. Mikke Kempin kanssa. Ja nyt kättelyvuorossa Ville Kaunisto, puolisonsa Aino Kauniston kanssa. Arto Norras, sellotaiteilija, selloprofessori ja Naantalin musiikkijuhlien pitkäaikainen taiteellinen johtaja. Ja Jukka Perko, saksofoni taiteilijamme, joka esiintyi muuten myös presidentti Ahtisaaren valtiollisten hautajaisten siunaustilaisuudessa. Ja Katja Leppäkoski. Ennen Anne Rintamäkeä, perussuomalaisten uutta kansanedustajaa. Ja Ari Rintamäki. Juha Majanen, valtiovarainministeriön valtiosihteeri kansliapäällikkönä. Ja Maria Majanen. SDP:n
kohtuullisen tuore puheenjohtaja vielä Antti Lindman Vantaalta ja Kaija Sturmo. Ja vihreässä asussa sitten vihreiden kansanedustaja Tiina Elo ja Antti Mikala. Ennen SDP Asma Rasmiari ja muistetaan vielä ehkä Helsingin apulaispormestarin tehtävästä ennen kevään eduskuntavaaleissa ja Emeli Peltonen SDPn kansanedustaja Järvenpäästä ja Sofia Nevalinna. Ja tässä sinisessä asussa Sofi From Emmesberger, ulkoministeriön osastopäällikkö. Miksi tää on jotenkin vähän koukuttavaa katsoa tätä oikeesti? Ja Ulrich Emmerberger puolisonsa. Ihan oikeesti. Perussuomalaisten kansanedustaja ja Anna Eerola. Otto Andersson siellä, RKP:n uusia kansanedustajia. Tässä lähestyy kameraa eduskuntaryhmänsä puheenjohtaja. Puolisonsa Anna Abrahamssonin kanssa. Ja Ossi Tanner, pianotaiteilija tässä, tulee perässä myös. Mikko Savola, keskustan kansanedustaja ja muistaakseni puolustusvaliokunnan jäsen. Ja Marja-Leena Talvitie, kokoomuksen kansanedustaja ja tekniikan akateemisten puheenjohtaja Petri Honkonen, keskustan kansanedustaja. Ja tässä Sheikki Laakso. Perussuomalaisten kansanedustaja. Ja Hanne Holopainen. Alvin Alametsä. Vai vanhaksi tullut? No vanhakin mä oon. Mulla on Oonaitterita Sallani. Ja Oras Tynkkynen tässä. Ja Martin Jeffleen. Tässä siis Alvina Alametsä ja Jaakko Mustakallion tyyliä. Ja Tytti Tuppurainen. Ja tämän näyttävän oranssin puvun on tehnyt Sinikka Nikander ja se väri kuvastaa maailmanlaajuista väkivallan vastaisuutta. SDP:n eduskuntaryhmän puheenjohtaja ja Pertti Rauhio. Kaunis oranssi väri. Viime vuonna sitten, viime hallituksessa Eurooppa- ja omistajaohjausministerinä. Pihla Keto-Huovinen, kokoomuksen kansanedustaja ja aiempi syyttäjä Timo Harakka, SDP:n kansanedustaja. Pekka Haavisto, vihreiden kansanedustaja, viime kauden ulkoministeri. Eihän Ville! Ei siinä, se vaan on jotenkin. Toi on kyllä testo. Toi on kyllä testo oikeesti. Miettikää nyt. Ulkoministeriön alivaltiosihteeri kansallisen turvallisuuden saralla. Ja tässä Ville Merinen puolisonsa Elina Merisen kanssa. Johannes Koskinen, SDP:n kansanedustaja Hämeenlinnasta. Ja Anna-Kristiina Mikkonen, SDP:n kansanedustaja Savonlinnasta. Jani Kokko, SDP:n. Siis miettikää nyt oikeesti. Jori Arvonen. Will Feel oli pelkästään striimaaja ja terapeutti. Tietysti semmoinen perusterapeutti. Ja livettäjä silleen teki ekoi livei. Tässä siis Eeva Kallio ja Petro Peippo. Nykyään se on eduskunnassa, se menee rinnanjuhliin. Ja perustuslakivaliokunnan puheenjohtaja Renna Westman. Siellä nyt presidenttiä tervehtii SDP:n kanssa. Toi on jotenkin jäätävää oikeesti miettiä, että silleen puolisonsa Jussi Kaarisalo. Mä oon istunut tässä mun, tietokonetuolin nää kaikki vuodet. Se ukko on niinku vetänyt tonne. Edellä Svetlana. Joo, no niin. Maria Guzenina, SDP:n kansanedustaja Espoosta. On hyvä. Tanssitähtien kanssa kilpailussa ja nyt tässä Katri Niskasen puvussa. Ja jälleen kerran saamme loisteriasta pinkkiä punaiselle matolle ja alaskostusta Katri Niskaselta. Sari Tanus, kristillisdemokraattien kansanedustaja Jukka Salmi. Ja siinä tässä ehti juuri kätellä Timo Furuho. Olka Oinas-Panuma, uusia kansanedustajia ja Pudasjärveltä, keskustan kansanedustaja ja Mauri Peltokangas, perussuomalaisten kansanedustaja yhdessä Sonja Kontio Peltokankaan kanssa. Ennen Mai Kivälää tässä vaaleanpunaisessa asussa vasemmistoliiton kansanedustaja. Kyllä päiväpeittojen pitseistä on Paula Malleus tehnyt tämän puvun. Ja Jaakko Kuusisto, viulutaiteilijamme Anna-Liisa Lindebergin seurassa. Anteeksi, Pekka Kuusisto. Pekka Kuusisto. Joona Räsänen, SDP:n kansanedustaja Lohjalta. Mia Laiho, kokoomuksen kansanedustaja ja Kari Räty. Ja tässä Fatim Diarra. Varmasti yksi illan puhutuimmista puvuista, Katri Niskasen suunnittelema. Aikanaan Fatim Diarran ystävälle Meri Milashille, mutta Fatim ihastui siihen niin, että halusi sen tänä iltana linnanjuhliin. Sitä vähän pidennettiin ja vähän muutettiin muutenkin. Se on kätevä. Vihreiden kansanedustaja Helsingistä. Kierrätys sopii kuvaan. Timo Metsän siinä. Ja Tarmo Kallio, presidentin vanhoja ystäviä. Salosta, Marja Lehtoulu. Ulkoministeriön oikeuspalvelusta.
No kuka se sieltä tulee? Kokoomuksen kansanedustaja varsinaisesti. Mä oon saanut tolt, hostin Twitchis. Mä oon saanut tolt hostin Twitchis. Alana Silvan kanssa. Tupla V Kirdets. Joakim Vigelius, perussuomalaisten kansanedustaja. Ja Andrea Bonetti. Twitch-tulokas. Twitch-tulokas. Kansanedustaja. Ja Fia Kähkönen. Sofia Virta, vihreiden tuore puheenjohtaja, ja Atte Ailio tässä. Siis Venäjä. Siis tää on nyt ihan vitun tyhmä kysymys, kun me ollaan katsottu tätä puolitoista tuntia, mutta tuleeks tonne, tiedätkö, yksin tyyppejä? Tuleehan sinne. Kyllähän siinä on mennyt vaikka mitä. Esimerkiksi se Diantrakissi oli yksi. Mitä helvettiä? Kyllä noin kaikilla tyyli on puoliso tuolla. Vierasta, mikä on huomattava. Niin, Kääriäkin oli yksi. Vaikkapa viime vuonna oli kutsuttu, ja edellisestä vastaavasta kätteluurakasta onkin sitten jo presentti parilla aikaa. Se oli vuonna 2019. Niin, koska tosiaan viime vuonna 1300. Olisiko aiheolliset Tinder-deitit? Hyvää itsenäisyyspäivää ja tervetuloa. Kela, kun Kärtseri olisi vaan ottanut joku Tinder-deitin tonne. Nähnyt ekaa kertaa. Olisiko aihe? Teidän lähettämiä kysymyksiä esimerkiksi presidenttiparilta. Kiitos jo tässä vaiheessa omasta kysymyksestä esimerkiksi 8-vuotiaalle Sulolle. Kysymme sen presidentiltä. Glad självständighetsdag och hjärtligt välkomna med hit till vår chatthörna. Ni har redan varit väldigt aktiva och skickat hälsningar åt oss från bland annat Island, Indien. Kiri 7 vei muuten kysy kans presidentiltä jonkun kysymyksen. Chatten. Kysytäänkö hän se siltä? Svenska.yle.fi. Kelatkaa oikeasti, kun se Kiri 7 vei kysymys menisi Niinistölle. Bland annat fotbollsspelare Pukki kommer att gästa oss om en ganska så kort stund. Joo. Valitettavasti meillä ei täällä Linnanjuhlissa tänä vuonna ole herhäkeittoa. Enkä ymmärrä oikein, mitä tuo jäi tuossa kommentin lopussa viittaa, mihin se viittaa. Minkälainen merkitys teille oli lääkärikunnan edustajana saapua ensimmäisenä tähän juhlaan? No, kyllähän se tietysti on minun ammatillisen elämän tämmöinen yksi suuri suuri hetki, ja se kertoo kuitenkin siitä, että lääkärin työtä arvostetaan, ja eikä tämä kohdistu vaan minua, vaan tätä koko tämmöistä hoitotyötä, niin sen takia annan tälle kyllä hyvin suuren arvon. Kuinka terveitä me suomalaiset nykyään olemme? Se riippuu siitä, mitä on terveys. Sehän on hyvin mutkikas käsite, terveys. Yksilön kohdalla ajatellaan, että se on, terveys on sitä, että selviää jokapäiväisestä elämästä, mutta sitten jos katsotaan suurta joukkoa, niin silloin sitä voidaan mitata sillä tavalla, että ajatellaan tätä, tai mitataan tätä elinajan odotteen suuruutta. Ja siinä, jos verrataan naisia Pohjoismaissa ja Suomessa, ne on ihan yhtä hyviä, mutta miehet pärjää huonosti. Ja ongelmiahan nyt se me kaikki tiedämme, että nuorisolla on ongelmia, erilaisia sosiaalisia ongelmia, sopeutumisongelmia semmoisia, ja se on semmoinen suuri huolenaihe. Tänään on kuitenkin juhlan aihe. Nyt juhlimme Suomea ja itsenäisyyttä. Mistä te olette erityisen kiitollinen ja ylpeä Suomessa? Ehkä kiitollisin olen siitä, että saan olla. Siis chattiin ei nyt mitään muuta kuin O-Seppo. Suomi on sillä tavalla kaunis ja hieno. Semmoinen jätkä, niin ymmärretään toisia, pidetään huolta toisissamme ja olemme todella yhtä. Kaikki samanlaisia suomalaisia. Tack för att ni gästade chatten och ha en trevlig fortsättning på kvällen. Kiitoksia. Mm.
Näin arkkiatri Risto Pelkonen, lääkärikunnan vanhin. Ja valtiosalissa valmistellaan seuraavan Esplanadin puoleisen käyttelyn alkua. Kristallikruunut on tuttu tapa kielotettu juhlaa varten. Ja kristallin ja näiden kultausten kanssa kyllä kilpaa ovat loistaneet tietenkin illan vieraat. Ja upeita pukuja on nähty. Luodaan pieni silmäys niihin, Sami. Kyllä, yksi illan ehdottomista puheenaiheista on tietysti tämä Laura Birnin puku, jossa on 15 metriä silkkiä ja halkio, joka huomataan. Pieno on yksi kirkkaimmista tähdistämme ja puku on suuren tähden puku. Samoin kuin tämä, tietysti tämä Krista Kososen punainen puku. Teemu Muurimäki esitteli tämän kankaan Kososelle ja Kososen sanoi heti, että kyllä. Ja se kannatti. Ja sitten kääriä valloitti Euroopan viisuissa ja nyt punaisen maton tässä Teemu Muurimäki ja Elina Lari on suunnittelemassa frakissa, jossa on nahkaiset yksityiskohdat ja kengät oli nähty myöskin siellä Liverpoolissa. Fatim Diarra ihastui Katrin Isosyyskuvan. Nyt tulee noin ns. Tärkeimmät henkilöt. Ja siitä tosiaan hieman muokattiin tätä iltaa varten ja Fatim ei halunnut ylleen mitään peittävää kaapua ja siinä hän todella onnistui. Valokuvamalli Charlotte Ahonen osaa kantaa suuren luokan juhlapuun. Hänet on nähty mallina muun muassa Modin huipulle ohjelma. Mert Otsamo suunnittelija. Ja tämä Kristina Haltun puku on järjettömän hieno. Hän vietti äskettäin 60-vuotistaitajajuhlansa ja 60-vuotisjuhlansa. Tämä puku on täysin moderni tietenkin tämän värin ansiosta. Samu Kuopan asu on varmasti illan kiinnostavimpia miesten pukuja. Se on uuden aikakauden miehen juhlapuku. Herkkää ja hellää miehuutta Lauri Järvisen suunnittelemana. Ja sitten tämä kaunis puku. Sen suunnittelija on Krista Virtanen. Siinä on, se on hyvin monikäyttöinen, helppo pukea päälle ja vieläpä kierrätettävä. Ja sitten Vilma Väliharjulla on Jukka Rintalan luomus, veistosmainen, kimalteleva nuorille urheilijalle sopiva puku. Ja Vilma Murto kolmikon eli FNRM:n suunnittelemassa juhla-asussa. Siinä on seväsyppäjälle sopivaa rohkeutta ja lennokkuuttakin. Näin olemme kuvissa siirtyneet tosiaan tuonne atriumiin, jonka kautta sitten vieraat ovat saapuneet tuohon Marian puolen kättelyyn. Ja atriumin keskellä tämä Walter Runebergin kuuluisa veistos Psyyke Sefyyrien kannattelemana. Ja atriumissa taitaa olla myös jo tuttuja taiteilijalegendoja. Juhlien teema on tänään Ajat vaihtuvat, mutta kanssani on tässä kaksi legendaarista suomalaista taiteen ja viihteen kiintotähteä, Seela Sella ja Katri Helena. Harva asia on pysyvää, mutta minkä piirteen Suomessa tai suomalaisuudessa soisit säilyvän tai jopa lisääntyvän? Sen tunnepuolen. Me ollaan kuitenkin aika tunteellisia ihmisiä, vaikka se tahtoo mennä sinne melankolian puolelle. Mutta kuitenkin se on semmoinen voimavara, semmoinen rehelliset tunteet. Mm-hmm. Niistä mä tykkään. Että se, meillä ei ole sitä kauheasti sitä small talkia tämmöistä näin. Meillä ei ole. Me ollaan vähän semmoisia, että jos mä tosissani kysyn, että mitä sulle kuuluu, niin mä tarkoitan, että mitä sulle kuuluu. Eli suoraan asiaan. Mikä asian toivoisit säilyvän tai lisääntyvän? Sisu, rehellisyys ja tulevaisuuden toivo. Vaikka mitä tapahtuu, niin täytyy aina uskoa hyvään. Mutta kun maailmassa on tapahtunut paljon raskaitakin asioita, hyvä, niin mistä saat juuri sitä toivoa ja iloa elämään? No tietysti läheisistä ihmisistä ja sitten työ. Työ on, niin sanotaanko, pelastanut monta tiukkaa tilannetta henkilökohtaisessa elämässä. Noniin. Sekin voi olla ilon ja näin se on. Ja mistä iloa ja toivoa? Eipä tullut, että haus, raha tai unelmat. Täytyy olla näin. Ihan pieniä, ei ne tarvitse olla suuria. Eikö niin isoja, pieniä, kukaan ei usko niin. Eikä. Sitten tulee semmoinen hyvä olo, joka sitten heijastuu läheisiin ja kaikkiin ihmisiin. Niin. Kiitos, hyvää itsenäisyyspäivää. Ei mut hei, ei se varmaan raksaukoilla, siis se ihan mikä tahansa duuni, mitä sä teet, Katri Helenan duuni tai striimaaminen, se alkaa ennen pitkää tuntumaan enemmän tai vähemmän raksaduunilta. Ei ole olemassa mitään, mikä olisi aina hauskaa, jos se on työ. Oli sun intohimo, oli se mikä ikin tahansa. Se muuttuu työksi, se tuntuu työltä, se on perseestä, sen kuuluu olla perseestä välillä. Näin se homma menee. Ei ole olemassa mitään... Lex patsasta.
pelaajasta, joka sekin hehkui. 247 kivaa paikkaa tää pallon päällä. Tulevia vieraita. Tässä näemmekin heidän saapumisiaan, pääministeri Petteri Orpo ja Niina Kanniainen. Orpo ovat tänne linnaan jo tuolta Esplanadin puolelta saapuneet, kuten myös eduskunnan puhemies Jussi Halla. Eikä sitä kannata. Protokollan aseman. Oh, mestari. He tulevat täältä Esplanadin puolelta. Sitä ei kannata elämässä tavoitella, että olisi aina kiva. Kättelyn jälkeen Anna-Maja Henriksson siinä opetusministerimme saapunut jo myös tänne linnaan odottaa. Vaan semmoinen merkityksellinen työ. Kuten myös maa- ja metsätalousministeri tässä saa. Jos sä teet jotain, ja näin, missä sä tunnet itsesi hyödylliseksi. Kun ensimmäinen adjutantti Tino Savolainen ohjaa. Olisi sitten käpyjen kerääminen, raksaukko tai Twitch-striimaaminen. Tässä vieraat saapuvat tuon peilisalin kautta aivan Lex Patsaan ohitse. Hyvällä tuulella, hyvällä mielellä. Kenelläkään ei ole oikeutta sanoa sinulle, että sinun merkitys on vähäpätöisempi kuin jonkun toisen. Alkaa hetken kuluttua saman Jean Sibeliuksen jääkärien. Jos sinä mullistat maailmaa käpyjä keräämällä, ensimmäinenkin kättely. Tee se, jos se on unelmasi. Espanjanin puolelta, kun vieraat tänne saapuvat, niin tämän kättelyn aloittavat vastaanoton kunniavieraat hetken kuluttua sotiemme veteraanit ja lotat. Nyt Seppo Moments. Ovet tähän valtiosaliin avautuvat ja toinen kättely voi alkaa. Sen aloittaa jatkosodan ja Lapin sodan veteraani, 100-vuotias Aarno Muotka Muoniosta. Saattajana hänellä tyttärenpoika Jaakko Tuo Tuikka. Hän on Lapin sotaveteraanipiirin kunniajäsen. Nyt on kovia ukkoja. Muotkan sotataival alkoi syksyllä 42 komennuksella Uhtuan rintamalle. Nyt 53. 10. komppaniaan ja sieltä sitten Kannaksen taisteluihin 44. Ja tässä Arno Muotkan jälkeen nyt kättelyvuorossa vuoden Lotta Alli Korva ja hänellä on linnassa mukana saattajana poika Alli Korva. Korva ja Alli Korva on palvelut Lottana kolmessa sodassa eli talvisodassa, jatkosodassa ja Lapin sodassa. Sitten metsätyönjohtaja Niilo Vunneli, 100-vuotias veteraani. Tässä mä tykkään sä. Juuri näin. Pohjois-Karjalasta ja saattajana. Vähän voi trollata, mutta sitten jossain vaiheessa Vunneli. Se käsi menee siihen lippaan. Ja tässä vuoron odottaa se arvostus näkyy. Rouva Eila Henttu Etelä-Karjalasta ja toimi nuorempana pikkulottana ensin ja myöhemmin sitten ilmavalvontalottana. Ja Jyrki Henttu saattaja. Heidän perässään sitten jatkosodan ja Lapin sodan veteraani, 98-vuotias Taito Metsäluoma. Ilmeisesti ainoa elossa oleva ähtäriläinen sotaveteraani, saattajana tytär Arja Metsäluoma. Ja Tapani Ilvonen, 100 vuotta Hämeenlinnasta. Hänen saattajanaan tytär Aino-Maria Halonen. Taisteli syvärillä JR44 konekiväärimiehenä. Pirhin lohko, Nietjärven taistelut ja kesäkuussa 43 sitten haavoittuminen. Ja tässä rouva Eeva Hakkarainen huittisesta. Jatkosodan veteraani työnjohtaja Iisakki Saarnisto, 99 vuotta Vaasasta. Ja avopuoliso Tuulikki Ollikainen tässä tervehtii myös saattajana. Isakki Saarniston poika Sauli Saarnisto. Ja sitten Tenho Ruottu, jatkosodan ja Lapin sodan veteraani Torniosta. Päivi Palokangas häntä saattaa. Konepistolimiehenä etulinjassa JR1 riveissä Tenho Ruottu. Ja Mai Virtala. Tässä Lotta. Espoosta toimi tosiaan pikkulottana ja myöhemmin sitten viestilottana ja sai usein yhdistää marsalkka Mannerheimin puheluja. Ja Rea Jussila hänen saattajana. Tässä jatkosodan veteraani Alvar Liteen Singsbyn kylästä Pohjanmaalta ja Annika Granholm. 100-vuotias. Kirkkokunnan edustaja arkkipiispa Tapio Luoma, hänelle Suomen leijonan suurristi ja puolisonsa Pirjo Luoma. Ja tässä piispa Matti Repo ja Päivi Repo Tampereen hiippakunnan tuomiokapitulista.
Seuraavana tasavallan presidenttiä tervehtii Oulun hiippakunnan piispa Jukka Keskitalo ja puolisonsa Marja. Ja siinä Lapuan hiippakunnan piispa Matti Salomäki. Toi on kyllä oikeesti, toi on kyllä jäätävää, 1700 kättelyä putkeen. Ja tässä piispa jäätävä. Mari Parkkinen ja ihan varmasti toi tuntuu työltä. Ortodoksisen kirkon edustajat, Suomen ortodoksisen kirkon johtaja, Helsingin ja koko Suomen arkkipiispa Leo. Ja tässä metropoliitta Elia. Katolisen kirkon piispa Raimo Goyarola edustaa katolista kirkkoa Suomessa. Katolisen kirkon jäseniä Suomessa noin 15 000. Olisi kyllä kiva tietää paljon tässä. Ahvenanmaan maaherra Marin Johansson ja Bengt Johansson. Ingrid Zetterman tässä maapäivä. Kyllä varmaan, siis paljon, katsokaa, ei nyt kaikki katso tässä tätä. Veronika Törnruus. Jengi katsoo TV:stä. Ja hänen jälkeensä saamelaiskäräjien puheenjohtaja Tuomas Aslak Juuso. Ja seuraavaksi siirrytään puolustusvoimiin. Tässä puolustusvoiman komentaja, kenraali Timo Kivinen ja Maarit Kivinen. Sitten Suomen sotilasedustaja EU:ssa ja Natossa, kenraaliluutnantti Kim Jäämeri ja Marja Jäämeri. 2,06 miljoonaa. Päällikkö, kenraaliluutnantti Pasi Kostamovaara ja Leena Alanne. Maavoimien komentaja tervehtii tässä presidentti kenraaliluutnantti Pasi Välimäki. Hei ja puolisoineen. Ja nyt tervehtii pääesikunnan päällikkö, kenraaliluutnantti Vesa Virtanen ja Sari Virtanen. Puolustusvoimien sotatalouspäällikkö on kenraaliluutnantti Mikko Heiskanen ja Pia Heiskanen. Ja nyt vuorossa puolustusvoimien strategiapäällikkö, kenraaliluutnantti Janne Jaakkola puolisonsa Marjo Jaakkolan kanssa. Rajavartiolaitoksen apulaispäällikkö, kontra-amiraali Markku Hassinen ja Pia Hassinen. Ja tässä merivoimien komentaja, kontra-amiraali Jori Harju ja Irja-Liisa Harju. Puolustusvoimien operaatiopäällikkö, kenraalimajuri... Amiraali on kyllä testo! Maarit puolisonsa kanssa. Ja tässä puolustusvoimien henkilöstöpäällikkö, kenraalimajuri Siinä on meininki. Ja Tiina Puhakka. Ja ilmavoimien komentaja, kenraalimajuri Juha-Pekka Keränen ja Susanna Laine. Irlisodan IGL:llä. Ja josta aloitamme Vapauden ristin ritarikunnasta, kansleri kenraali Ari Puheloinen. Hän oli puolustusvoiman komentajana 2009-2014 ja Tiina Laisi Puheloinen. Ja tässä kenraali Gustav Hägglund. Osnodisti natsaat oli jätkää tuossa. Juhani Kaskeala. Rinnassa. Voiman komentajana 2001-2009 Reija Kaskeala myös. Jarmo Lindberg, puolustusvoimain komentajana 2014-19, nyt kokoomuksen kansanedustajana Maria Lindberg. Siinä taitaa olla Esa Pulkkinen, kenraaliluutnantti, puolustusministeriön kansliapäällikkö. Ennen sitten Pekka Toveria, hän oli puolustusvoimien pääesikunnassa tiedustelupäällikkönä. Sitten mennään Valkoisen ruusun ja Suomen leijonan ritarikuntien kansleriin, kansallisarkiston entinen pääjohtaja tässä Jussi Nuorteva, Liisa puolisoineen. Ja sitten Suomen leijonan suurristin komentaja, ministeri Pertti Salolainen. Helsingin yliopiston entinen kansleri, entinen rehtori Risto Ihamuotila tässä vaihtaa sanasen tasavallan presidentin kanssa. Ja Kristiina Ihamuotila tässä tervehtii presidenttiä. Ja nyt kättelyvuorossa Jorma Ollila ja puolisonsa Liisa Ollila. Siinä korkeimman hallinto-oikeuden entinen presidentti Pekka Hallberg ennen Erkki Liikasta Suomen. Joo, upi vetästä pahoittajaa. Liekkipipo pääs kaksi. Tänne vieraat ovat kerääntyneet jo. Antti Herlin tässä. Keissi. Koneen hallituksen puheenjohtaja Tiina. Ei edes kätely, nyökkäs vaan. Ja nyt kättelyvuorossa Olli Rehn, puolisonsa Merja Rehnin kanssa. Valitsijayhdistyksen presidentti ehdokas. Suomen Pankin pääjohtaja. Suomen Pankin pääjohtaja. Ja tässä Björn Wahlroos, puolisonsa Saara Wahlroosin kanssa. Ja Sirkka Hämäläinen Lindfors, Suomen Pankin entinen pääjohtaja ja toiminut myös Euroopan keskuspankin johtokunnan jäsenenä ja Bo Lindfors. Ja
sitten korkeimman oikeuden presidentti Tatu Leppänen ja Maarit Leppänen. Oikeusneuvos Juha Mäkelä korkeimmasta oikeudesta ja Anna-Mari Mäkelä. Ja tässä oikeusneuvos Eeva Tammi Salminen ja puoliso Janne Salminen. Ja korkeimman oikeuden oikeusneuvos Timo Ojala sekä Marika Ojala, ennen kuin siirrymme korkeimpaan hallinto-oikeuteen. Niin, korkeimman hallinto-oikeuden presidentti tässä tervehtii presidenttiparia Kari Kuusiniemi puolisonsa Raija Litoviuksen kanssa. Ja oikeusneuvos Kari Tornikoski. Ja oikeusneuvos Tuomas Kuokkanen. Onko Sauli ihan kunnossa? Janna Harti Kuokkanen. Sekä Taina Pyysaari. Siis Saulihan näyttää aina ihan helvetin totiselta. Puolisonsa Antin kanssa tässä. Ja tässä hovioikeuden presidentti Pekka Määttä. On Niko ja Santtu. Puolisonsa Marjo Määttä. Markkinaoikeutta täällä edustaa tässä markkinaoikeuden ylituomari Jussi Karttunen. Sekä vakuutusoikeuden ylituomari Tuula Kivari. Hänelle myönnettiin Suomen Leijonan komentajamerkki ja Markku Kivari tässä. Ja siinä ehti tulla kättelyvuoroon valtakunnan syyttäjä Ari-Pekka Koivisto ja Rita Linko. Ja apulaisvaltakunnan syyttäjä Jukka Raappe. Valtakunnan syyttäjä. Ja sitten mennään Suomen Akatemian pariin. Tässä akateemikko Martti Koskenniemi ja Tiina Astola. Tosiaan ensin tieteen akateemikot Merja Penttilä, bioteknologian tutkimusprofessorina VTT:llä. Harri Grön, hänen puolisonsa. Ja sitten taiteen akateemikot. Tässä kirjailija Hannu Mäkelä ja Auri Närevuori-Mäkelä. Ja Sirkku Peltola, tässä hänkin on tuore taiteen akateemikko. Ja seuraavaksi Kiri Kylmälä. Heikki Salo, miljoona sateesta muun muassa tuttu taiteilija. Merkityksellinen. Ja tässä akateemikko on performanssitaiteilija Roy Vaara. Helsingin yliopiston rehtori Sari Lindblom ja Kari Ylänne. Elävä legenda, striimaaja, Vaasan yliopiston rehtori Minna Martikainen puolisonsa Ilkka Vuoremman kanssa. Itä-Suomen yliopiston rehtori Jukka Mönkkönen rehtorin vitjoissa ja Kaarina Mönkkönen. Seuraavaksi Kiri Kylmälä. Itä-Suomen yliopiston rehtori Antti Syväjärvi. Eikö eka tulee joku? Johanna Syväjärvi. Taideyliopiston rehtori Carlo Hildén. Kari Mäkelä, valtakunnan syyttäjä. Ja seuraavaksi Kiri Kylmälä, tiimiläisten syyttäjä. Kansleri Kalle Häveri ja Alina Pataan Helsingin yliopistosta. Ja Åbo Akademin kansleri Carl G. Gamberg, Ingrid Gripenberg Gamberg. Ja tässä ylisosiaalineuvos Aulikki Kananoja, ja hän sai tasavallan presidentiltä ensimmäisenä Suomessa ylisosiaalineuvoksen arvonimen. Eduskunnan entisiä puhemiehiä SDP:n Paavo Lipponen, Kiri Kylmälä, tiimiläisten syyttäjä. Päivi Lipponen. Ja tässä Euroopan parlamentin jäsen Eero Heinäluoma ja Ayla Shakir Heinäluoma tulossa kättelemään. Ja heidän jälkeensä punaisessa asussa Maria Lohela. Pekka Seppäsen kanssa. Tässä vaiheessa TV1 puolella siirrymme seuraamaan uutisia ja jatkamme tätä lähetystä Yle Areenan puolella. TV1 palaamme heti uutisten jälkeen. Nye. Mä en tiedä, mutta valtakunnan syyttäjä on jotenkin testo. Valtakunnan syyttäjä jotenkin älytön.